Käänny vielä selkämuun päin. Joo, sieltä tulee tuo lantion kierto kanssa. Näkyviin. Sä kompensoit sen just sen parikasta senttiä tuolta puolelta. Pointti on siinä, mä vedän ensin syvemmältä. Mä vedän tuolla guassalla tosta päältä, koska me saadaan sen ihon pintaan, niin se ei ole enää hyvä. Hymyile päältä, hymyile. Ei se voi olla niin vakava. Se on vakava. Sano sit, jos sä tarvitset taukoa tai muuta, mutta ei nyt vielä saa sanoa. Mutta... Ihan kohteliasta. Ensin tarjotaan taukoa ja sit se vedetään heti pois. Niin, eikö se ole? Sano sit, jos tarvit, mutta älä nyt sano ainakaan vielä. Niin. Se on hyvä. Joo. Tästä kun vedetään kohdassa, niin tää tulee niin punaiseksi. Pidä sitä ihan. Pidä rento. Just. Pidä rento. Ja mä voin sanoa löllö. Ole löllö, se on hyvä. Kalvokäsittelyssä tehdään kanssa sitä aina välillä avustetta, tai niin, että sä liikutat ja mä liikutan toiseen suuntaan, mutta nyt ei tehdä vielä sitä. Ota ihan rennosti ja nauti ja Vähän on hyvin nautinnollista. muuta kivaa. Sulla on vähän katkelee toi puhe jostain syystä. Puhelimessa on vika. Tässä nyt sulla alkaa tulla tuolta niin sanotusti shaapin päin, että se alkaa repiä sitä. Tulee pientä verenpurkausta. Sieltä tulee, mä en edes koskenutkaan. Tuntuu niin kuin jollain kierrolla tavalla hyvältä. Se yleensä tuntuu, se on semmoista makeetkin. Tuo rinta on nyt niin tosi hyvän tuntunut. Se on puolet musta käsitelty. Mä vaan siirryin tänne, että saat hetken aikaa luo. Puolesta. Ensin katsotaan mistä päin sun rupeaa tulemaan mitäkin. Tossa tulee heti pintaan. Sitä on aina kiva seurata sit, niin kuin, mihin suuntaan se menee. Se kertoo, että miten sä tavallaan käytät tätä kroppaa. Nyt kuulet sen. Se pitäisi olla ihan baby smooth ääni. Vai tää ei oo vaan. Ei se ihan. Päästä rennoksi. Rento rupee tuntua. Joo. Tää on kyllä raastiraudalla vetää. Se on, kato tuolta, missä lähdetään tulee kiinnityskohtaa kohden, niin ai. Kuulta. Smooth. Not smooth. Tää on kiva. Ei paljon mitään. Sitten alkaa. Se vetää sulla ihan tonne hauikseen asti kuule. Ei varmaan haittaa, jos mennään. Et on mennyt viitsille nyt sen talolla. Jumalauta on punainen. Päästä rennoksi. Rento on nyt. Voin tuolta. Tuntuu siltä, että siinä ei kohta lihaa jäljellä ollenkaan. Kaapinut kaiken pois. Rupeaa olemaan lastuina lattialla, älä huolta. Kyllä. Se on vähän kuin juustohöyly. Sanoin sitä, että tulee pistelyyn puutumista. Mennään lähellä hermoina. Mielenkiintoinen ninja. Kuulitko Peetu, sä oot mielenkiintoinen. Tuolta tulee tommonen. Joo. No, se on kiva, että kun on se niin hoitomuoto mikä tahansa, niin aina jotain mielenkiintoista löytyy tästä kropasta. Kyllä. Tai sit sulla on vaan ylipäätään mielenkiintoinen kroppa. Niin se on. Se on aina kiva kuunnella, mikä tää on. En nähnytkään. Mitä tummemman punainen tossa, sitä pidemmän se on ollut siellä. Sitten jos se on semmoista tosi kirkasta, niin sit se on tuoretta.
Niin sit sinne ei ehtinyt kertyä kuona-ainetta hirveästi. Mutta tästä niin näkee, tää sä oot jumittanut tota kohtaa tuolla tommonen pieni läikki. Mutta Musta tuntuu, että siellä ei ole yhtään mitään. ei varmaan. Joo, ilmeistä päätellen. Sitten sitä voi aina seuraa mihin suuntaan se menee. Se kertoo sitä linjaa. Sitten jos haluaa katsoa noita linjoja mitä on tuolla seinällä, niin voi aina vertailla. Nyt ennen kuin ihmiset sitten luulee, että sä puukotat täällä porukkaa, niin mistä toi johtuu toi? Mikä? Jos haluat, niin, jos hiukan haluat selostaa, mitä Peetulle tapahtuu tällä hetkellä. Eli siellä on 2 kalvoa, niiden välissä on hyaluronihappoa, ja pitäisi liukua tällainen. Nyt se hyaluronihappo, se elimistö tuottaa sitä niin, että se liukastaa sitä. Nyt jos se on pitkään siellä, se jää kiinni sinne. Toisin sanoen, joko se vetää itsensä ihan ryppyyn, jolloin se pysyy siellä, sieltä tulee sellainen kuoppi, mitä pystyy tunnistamaan, sumppuja, tai sitten se vaan liimaa sen itse kiinni sinne. Nyt kun mä vedän sen tuolta, niin se aiheuttaa, kuvittelee, että siellä on sidekudosta, niin se vetää sen irti sieltä, jolloin se aiheuttaa pienen verenpurkauman. Nyt jos se on ollut pitkään siellä kiinni, siinä on myös kertynyt solut tuottaa kaiken maailman mössöä sinne, niin sinne kertyy kuona-ainetta, mikä taas vaikuttaa siihen väriin. Eli jos sulla on ihan kirkkaanpunasta, se on suhteellisen tuoretta, sinne ei ehtinyt kertyä kuonaa, mutta sitten jos sieltä tulee tuommoista tosi tummaa, niin kuin sun hauiksesta lähtee tulemaan, näytetäänpä sitä hauista sieltä, niin sieltä tulee tuommoista, tää on ollut siellä niin kuin, ties kuinka kauan. En oo venytellyt hauista, mutta rintaa oot kyllä, se ei ole hirveän tommonen, tää on suhteellisen punaista tai niin tuommoista kirkkaammasta. Eli nyt jos on ollut pitkään jumissa siellä ja mainitsitkin, että sä niin Peetu on venytellyt rintaa, mutta ei hauista, niin auttaako venyttely tähän? Auttaa pikkuhiljaa. Tämän jälkeen kun me ollaan käsitelty tää, niin sitä pitää tavallaan ruveta venyttää sinne suuntaan, mihin sä haluat sitä pituutta. Eli nyt se vähän niin kuin kampailit, kuvittelet, että sun hiukset aamulla sellaiset joka suuntaan pörröllä. Ja sitten kun sä kampaat, niin nyt ne on hyvin. Sanoin, nyt sun pitää venyttää se venyttäminen sitä kampaamista. Mennään vaan vielä tonne rintalihaksen lähtökohdille. Joo. Sitten tonne mä annan sulle tuottaa. Se vähän punottaa. En usko. No, vähän näet. Perinteisesti raalla voimalla. Joo, vähän tollain. Vähän venyttäen. Tiedä kumpaan kannattaa ottaa. Mä otan täältä ensin, mä otan sut ton. Sulla ei varmaan haittaa, jos tulee tonne kaulaan, että sitä on vaikea peittää, sit sä näytät siltä. No, jos tulee tarpeeksi, niin ei tule vaimolle sit mitään epäilyä. Ei mitään pientä. Sitä me just meinaan. Jos on tarpeeksi, sit se uskoo. Kyllä, sit se on kaikki hyvin, jos sitä on riittävästi. Meillä on todistusaineistoa, mistä se on tullut. Ei huolta. Niin, paitsi nythän silloin tietysti. Nyt se voi käydä jossain ja sit sanoa, että se on... Täältä tuli. Yrität vaan toitottaa itsellesi, että tää tekee hyvää ja tästä on hyötyä ja Kyllä. kohta on parempi. Fritsut on niin last season. Tää on se, mitä ne tehdään. Ajan säästämiseksi tehdäänkin niin. Nyt kuulostaa hyvää. Tältä. Se on pieni selkeä, se ihan toinen. Tähän luultavasti voisi. Sulla on nyt sit Peetu virallisesti iso selkä. Korppu kuitenkin hajottaa sen, niin että se käyttää niitä yhdisteitä tuomaan nimestä. Joo, sieltä se lähtee. Kato, nyt Suomi-vaattorin alueella on ollut. Joo, kato vähän suoraan. Mä otan ihon puhdistusaineella vähän tosta rasvaa pois. Olisi pitänyt mennä vielä tonne serratusmantereen luo ja tonne latsin kohdalle. Olisi
kylkimakuulla, mutta jotenkin ihan skipaamaan ajan takia. Näin. Kiitos. Olepa hyvä. Lähdetään kaivamaan. Sano, jos tuntuu pistelyä tai puutumista. Notkee kuin betoniseinä. Kyllä. Jumalauta. Melkein pääsee sinne läpi. Ei pääse. Ei välttämättä pääse. Mä voin käydä keittiöveitseen hakemaan. Ei mene läpi. Ei kyllä varmaan mene. Ainakin pampukepeillä hakattu kovemmaksi niitä fonttejakin. Huomaa. Joo. Niitä on kovetettu kyllä. Tätä se tekee, kun harrastaa kamppailua. Kyllä. Kun kovetetaan, niin sieltä on kiva vaihtaa sit kehonrakennukseen. On. Hyvin saadaan lihaskasvua, eikö? On tosi hyvä. Ei kasva liian isoksi. Joo, ei ole huolta ollut tähän asti. Hyvän näköistä. Iso mies ja tommoista pientä painelua tosta. Mä haluaisin olla paikalla, kun ruvetaan kohosta nöyrimään joku päivä 130 kiloa. Sä saat ottaa tuon tuplarautasen forkkuun vielä. Varmasti. Siitä tulee mielenkiintoinen päivä. Vähän vapautuu siinä. Vapautuu. Nyt alkaa mennä jo työstä päähän. Alkaa tulla hiki. En vielä ennakoi vähän. Ottei mennään lähekirjasanoja enää. Oh. Joo, käännä vaan. Tää ei ollut se paha juttu. No. Ei niin, se ei edes tuntunut vielä. Ei, pidä tossa. Pidät näin päin, niin me tehdään se liike toiseen suuntaan. Kiva. Tää. Nyt se on lyhentyneenä ja nyt sä pidennät sitä. Hyvä. Pyrkkää. No, ja sit liikuta sitä. 10 sekkaa liian nopeasti. Joo, ei tulis vieläkään. Voinko tätä hitaammin? No, vähän nopeammin. Nyt aika hyvä. On tosi hyvä. Ei halua puresta, vaan oikein. No. Nyt välein. Kaikki tietää se aina, mikä lähtee, kun voitellaan näkkileipää. Se ei pitäisi tulla forkusta. Älä nyt puhise siinä. Joo, hyvin. Jep. No. Lämpö ja mukavat tunteet välittyy. Ai saasta. Ai et sama rauta, mikä Peetu vedettiin selkään, niin... Sä saat sen forkkuun, katsotaan sitten tästä miedommin päin ensin. Joo, otetaan vaan. Jumalauta. Joo. Ei millään miedommalla. Rentoudu. Ihan rauhassa, ei tässä synnyttämässä olla kuitenkaan. Husa. Sieltä ei ihan lähde vielä tuolla. Pitää vähän möyhiä lisää. Ei lähtenyt vielä irti, ei. Ei, täältä lähtee ihan hyvin. Mut tää ei oo. Monet kysynyt, niin vastaappa, entäs sit kun tätä tekee ja on tatuointeja? Ei haittaa mitään. Tatuointi on siinä ihossa. Se ei oo siellä kalvossa. Sä lyö sitä sen ihon läpi. Sehän tietysti iholla kerroksessa
lähinnä, vaan nyt tässä kun katselee omaa väritystä, niin mä näen varmaan, että onko mun kohta nää tatuointiin näkyvillä. Niin Kyllä, no tää punainen tulee tietysti näkyviin tästä, mutta se lähtee samalla, jos sä olisi saanut mustelmat siihen, ei se sitten tatuointia tuhoa tai muuten. niin. Täällä on aika moni kysynyt, kun kerroin, että ollaan tulossa ja sanoin, että kädet on tarkoitus käsitellä, niin ne kysyi, että no mitäs nuo sun tatuoinnit sitten? Mä olisin, no eihän ne nyt lähde pesussakaan pois. ei. Ei sentään mitään laserhoitoa ole. Joo. Vaikka näyttää rajulta, niin Kyllä. värit pysyy, eli ei hätää. Ei hätää. Pitkäpäähän ei voi olla kipeä. Ei, Nyt ei. niin kuin kuvittelet, jos sattuu. Eihän siellä ole mitään. Tyyny on ehkä huonosti, se voi tuntua. Kertooko tää nyt sit siitä, että jos hauis ei ole niin paha, että kaikki työ on tehty forkulla, että ei mikään ihme, jos ei Tai sit se on vaan venyt. käsi kasva. On tuolla kohdataan. Tää on toi kampa tuolta. No niin periaatteessa mä vedän iteltä tosta. Niin Nyt on vähän, Ei kuulu. vähän kuin sheivaisi sen verran. just. Niin, semmonen Niin, just no, pieni. okei. Eli tuolta pitäisi kuulostaa. Tai... Ja siellä on sidekudossiltoja. Ja se tavallaan revitään irti. Se on pientä verenpurkaumaa. Tässä tapauksessa pieni on ehkä aika lievä ilmaus. Tää ei oo mitenkään kauhean tuoretta sulla kanssa. Tää on niinku ollut täällä herran vuosia. On myös niin kuin jotain samaa sitten. On. No, yhtä solmussa molemmat. Mut sentään siellä ei ollut semmosia ryppyjä, mikä oli ihan... Ei, oli paljon mukavampi. Kyllä. No, nyt tulee sitä kyseistä väritystä noin Niin, nyt sä oot vähän... Mä sulkiin. oon puhunutkin, mä haluan punaiset sulat. Niin nyt. Perkele. Tehdään susta papukai. Joo. Varmaan sinne sinistäkin violettia. Se on huomenna. Oh. Melkein veikkaa, että sulla olisi kyllä tos tricepsissa kanssa. Katsotaanpas sekin sama. Joo. Tuosta. Perkele! Jumalauta, mikä rutina. No, se ääni on melkein pahempi kuin se miltä se tuntuu. Tosi tuntuu siis paljon kivemmalta. Ei, mutta jos siitä ei kuulostata. Ei auta nyt mitään. No jos sä haluat teinityyliin. Teinityyli, jos sulla on nuorempia asiakkaita, niin mä teen sen sillä lailla, mä vedän 3 vetoa ja sitten mä pidän tauon. Jos tuntuu pahalta. Ei vedä kun... Joko vaan, Oo, okei. Ei joo. tarvitse taukoa. Hyvä. No, se on nopeammin ohi vaan. Tosi hyvä. Se oli paljon... Oi perkele! Tää. Ei se on. Se menee. Se ei kyllä lähtenyt sieltä kaikki niin kuin mä olisin sen halunnut.